No niin morjesta. Vittu. Tää näkyy tässä seessä. Joo, tulee. Tää meni taas tähän. No niin, tää on toinen yritys nyt. Ensimmäinen äsken kuvattiin just joku 5 wingmania tuohon voittiin kaikki, mutta että nyt tää on nytkin voidaan. Niin. Ei tos kyllä mikki päälläkään voinut niin sanotusti julkaista kyllä sitä. niin. Katsotaan nyt pystyykö tätä. Nyt please joku muu toi lukemaan. Mä oon pelannut joku 20 nukeita. Joo, ei vittu, ei nuke. Ei saatana. Huomenna sitten, sehän on huomenna, vittu siellähän se tulee. Huomenna se on sitten meinaa Mäkeläks Veeti. Joo. Mäkeläks Veeti YouTube-kanavalla löytyy meinaa striimiä. Kyllä. Striimiä tulee, jos tulee luvat siis. Niin, kyllä ne tulee. Luvatin mennään. Heitettiin kuitenkin 2 hakemusta sinne, niin. Niin. 1 TikTokin ja toinen YouTuben kautta. Niin. Nyt Lokkedin. Onko sä päässyt? Ei jumalauta ihan oikeesti. Viime pelissä me kähdettiin sitten pihalle viimeisellä minuutilla. Just silloin kun alkoi sitä arkaluotosta sisältöä sinne tulemaan. Noniin, pääsiällä peli. Annapa mullekin just tappaa. We are out of here. No niin, pelaatko taas tosta rampista käsin? Juu, mä katon ikkunaa ja tuplaa. Joo, eikä menee sinne mitään single. Mä ostan itse asiassa mitään. Sissi, musta 8. Let's make this race rain. Sissi juttu 8 ja työtä juo. Just. Ammu vaan sitäkin vittu. Älä jää. Käy. Varmaan single. Ei oo. Heti 1-0. 4 OP, melkein sain. Vihuk köyhiksi. Vihut istuu. Ei jaa. Opii paikka. Vähän niinku Mikaeli. Niin. Toivottavasti Mikaeli kattoo enää meidän videota. Niin. Yrittäkää se nyt isiä supporttaa. Isot. Me vittu, mä vaan laittaa ne ovet kiinni, mä eikö se jos yksi. Single. Kuuluu ainakin äänistä. Kato sitä silti toista. Ei se ainakaan avannut ovea vittu. Voi olla laito rotee vielä. Kato, onks tää hyvin pidetty single, kato? Juu, pian vaan tolleen. Ei tukka. Isot. Tulee ikkunalle. Tulee ihan varmasti. Ei, kuuluu vielä tuplit. Hyppi. Single, liikkuu single. Juu, tulee Liikkuu single. Mä luotan tähän mun single pitää. Jos sä jäät sille, niin mä suutun. Oota! Silloin oli katkaistu haulikko. Miksi on se haulikko? Vittu mä kyllä osuin siellä hyvin, kyllä se meni verta. Mä toivon, että se ei nyt pompi tänne. Okei, se tulee ikkuna. Ei tuu. Hyi! Muistat sillä haulikko? Se ampuu vaan jollain pistoolilla. Niin ampuu. Vittu se ampuu sille katkaistulla haulikolta. Siitä vaan vittu yrittää. Eti se on suoraan päähän vittu. Ja. Vittu, millä tuurilla sillä vittu just saa vittu. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Mä katon taas tuplaa ja ikkuna. Single. Single. Suoraan. Lakas. Single osa. Oi. Oi! Clear, lads. En mä kyllä Galilea halua. Mä ostan bossin. Aika Galili. Mä Galilea nyt haluaa, et ota vaan. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Throwing Siellä on fire. yksi single ja mä kuulen jokainen. Katsotaan miten ne pojat pärjää bossin. No sen verran hyvin, että tulee ikkuna. Playing
Laying down smoke. Single. Vittu toi kuole vittu mihinkään, toi Galili vittu toi ammoi tuota metallia. Hieno. Mä saan aina tosta vittu assistin tästä äijästä. Se liikkuu siellä jossain jo. Anna Dessu, Ei! Ei tämmöstä. Ei mulla riitä refu. Yhden voi antaa. No niillä on se bossi nyt. Voi vittu. Mutta ennen kyllä tuo CTstä kyllä käsi. Ei oo kauan, ei oo kauan. CTstä. Ja CTstä käsi. Terveistä käsi. Ei terveistä käsi, ei sillä periaatteessa. Eikä lähti pihalle. Ei. Paljon liivaa. Pelastit viime. Throwing flashbang. Missä äijät liikkuu? Molemmat. Isin luona. Tulee varmaan singlelle. Loha oliko täällä valta? Nää liikkuu tuplalle. Ei, ei vittu mitään tietoa. Sulla on pommi muuten. Älä mene noin kauan. Ei liiku tuplalle, tulee singleille. Mulla oli haulikko! Joo, se voi antaa. Se XM olisi yltynyt tonne. Oisko? Ois. Kun hoidetaan näin tästä, niin mä otan flashia ja MPU siellä. Pusken taas. Ota vittu. These fellas are having their waking up this morning. Mikä on? Nää on tämmöset, mä oon näitä. Throwing Edes flashbang. joku viime pelissä. Flashbang. Polttanut taulusta. Oli single läpi. Ei oo läpi. Se on kohta läpi. Toinen single. Painapaa se osta. Hoida sä single. Osut. Pois. Are you right Eipä on? osunutkaan. Right on. Jätkä ei osu. Ei kun osuit tää, sä oot tehnyt damagea tuon toiseen. Sä oot vaan saanut siltä assista. Mä oon painapaa se. Alikko. Juu, meikä. Joo, meillä on molemmilla viikas. Juu, mennään. Joo. Otetaanko tupla Closed. Juu. Istutaan vaan täällä rampissa, ei näillä oo mitään vituu. Kato single. Single, eli toinen ilmeisesti. Smoke. Mä söin kyllä ton naatin, mikä se heitti mua jo suoraan jalkoon. Sieltä! There you go. Tupla avikka, onko vanha kunnon? Vanha kunnon, mutta ei oo kyllä tommoista pelata. Kyllä on samat veesat. No ihan voittamaton toi. Right, lads. Ei oo What on? se Throwing smoke. Throwing fire. Grenade out. Flashbang. Poltettiin ulos. Ikkunasta tulee yksi. Tosta tulee tuplaa toinen. Oho. Tuo heitellään Okei, saa. vittu naatsia. Mä nyt niinku... Mä poltan. Injury out. Ei ainakaan ulos sieltä yrittänyt. Ei saatana, mä oon kuin millin päin. Pomppiiko sen tulossa? Jep. Ei se varmaan uskonut. Niin kun valo vielä siihen. Now we're really laying into the Montako S ei oo ottanut vittu? 6. Liikaa. Kaikki noin mitä tää oot ottanut ne on Ei. S. Ihan liikaa. On mulla meikällä kato 3 avusta. Pitäisikö mä oon vielä Glockilla. Laitat sä pommin vai otanko mä? Ota sä vaan. Mä menen tonne Häme pikkuovesta. Sinne. Oho! Oho! Ja siinä sun yläpuolella on yksi. Yläpuolella yksi. Hyppää ihan varmasti alas sieltä. Okei. Mä lähden täältä. Nyt se hyppäs alas. Tulee varmaan hakemaan sitä. Tästä vähän kontenttia videolle. Roadmanin.
poikki. No niin oli entäin mitä tein. Osuis mä siihen? Osuit, sä osuit sitä päälle. Niin vittu, kun meikällä pätkäs samaan aikaan kun mä ammuin. Vittu kun en tiedä saatana. Ne voi vaan täpätä muutenkin varmaan, niin ei kannata nostaa päälle. Nostaa nyt kyllä vittu liittää ja käy. Eikä mitään tätä ole. Nyt pääs moukkaa, mut koko ajan ulos. Mä oikeesti vihaan näitä. Ihan sama missä sä oot, niin sulle tulee smokea. Koko ajan missä mä oon, niin sinne tulee joko poltto tai smoke. No tohon tuli poltto. Just kun sä kävelit tänne. Niin, just kun mä tuun sinne, niin sinne tulee poltto. Näillä on kyllä joku VH. Noniin, kato. Hyi! Vittu meillä on angleet voi katsoa. Missä se nyt on? Kuolen nyt sortuna päin. Tosin on yläpuolella se toinen on sitten ilmeisesti siellä rampissa. Sulla pistää vielä. Älä jää. Ai sairaat rekku katsoa. Sairaan yritän. Tois pitäis saada. Tulee hakee. Se toinen on siinä ylhäällä. Toinen on alhaalla. Sekin tippuu alas. No sit se toinen hakee sua ja toinen ottaa sua. Tää vittua, missä tää äijä oli? Ei mitään aivan. Meikä meni selkään ja sopaa. Ei jumalauta. Taku. Kestä nyt ottaa. Tää menee aina tähän tällä Teroon. Let's go, my brother. Niin vittu, kun CT on vitusti, tässä on oikeesti helpompi. No se eteen. Nää tuplasit tässä nää. Mä juoksen näistä läpi, Vitu vittu talo. Sitten tulee sitä kokeilta. Jätkä ei ollut kun yhtään vaan yksi hyppäs ikkunaa. Pommikin. Ei tarvii, laita vaan pommikin. Ounataan! Tai sauva. Vittu vaan istuu. Hei, rynnippä samalla lailla tosta noin. No nyt Niin, on saa sitten kun- odottaa se. Niin, mut sä hypit ehkä sinne. Mut meikä on katsottua ikkunassa. Nyt ehkä heitä smokesia sun jalkoihin. Heitä smokesia ja jäät jalkoihin. Ei mulla kusi toinen. Joo, taku meni vähän vituis kun meikällä crashas peli. Ei osannut olla paljon. Äijä veti hengiltä, mut mä en tiedä sitä peliä. Mä pistän pläntiin joo. Pitäis niinku oikeesti ruveta se peli toimimaan. Sulje ohjelma. No niin, mä käyttelen tässä CS. Oi. Joo, hyvältä kuulostaa, granaatti lentää ja... Mikä? Otiks sä voitit? Juu, voitin. Joo, hyvältä näyttää joo, mä en näe kyllä mitään. Mähän Ei voin. meikällä on... Antako tää DC-livestä kun meikä on vaihtanut. No niin, tekninen aika lisää. Onks mulla vielä DC se live päällä? Älä ota pois. Meikä kattoo tätä vaihtopenkkiä. Koska tää mun CS laittaa sitä CS käynnistyä nyt. No niin, nyt jätin Valve lukee tossa. Mä voin Valve tätä lukee. yksinkin. Meikällä lukee Valve tossa. Se kattaa pari seuraavaa nautia vielä. On näitä. Nää on näitä. Älä näytä sitä listaa mielellään siihen ruudulla. Sori. Sori. Olitko 16 vai 18? 16. Sori. Tää on tämmösiä. Niin joo, nää on näitä. Katsotaan miten sulla on CS sanoo, kun Valve lukee vieläkin. Niin saatana Valve lukee tossa. Voitko tää nyt vittu mennä tälle CS:ään nyt ihan oikeesti? Ei perkele. Ei kuvaa kahdella ohjelmalla samaan aikaan. Ihan ammattilaisena. Sulla on 30 sekuntia jätkä aikaa vielä. No joo, mulla lukee Valve. Joo, kyllä mä nää voitan yksinkin, ei oo mitään hätää. Eikö se ole joku 7-84? Häh? Paljon se peli on 84? 8-4. Tää runi niin voitetaan koko peli. Annapa pari roundia niille. Ei vaan älä vitussa. Ei varmaan. Älä vitussa pelaa ite. Älä vitussa anna. Mä en halua kustattuna peliä. Tää on meidän ensimmäinen video.
Aina toinen video. Mulla lukee Counter-Strike, mä oon aulassa. No niin, hyvä. No niin, yhteys kilpailulliseen peliin katkasin. Oho. Mä oon palaamassa peliin, mutta meikä lukee Counter-Strike. Juu, et sä kerkee enää tähän Let's go, my brother. Tää alkoi jo. Joo, no meikä näyttää aika sairaan. Nää varmaan oottaa mun aiheessa. Mikä laittaa sulle videoita sitä näin. Tilannetta on. Niin yritäpä siihen peliin. No et kerkee kyllä tähänkään runiin. Together we can do this. No joo, mutta mä oon tässä lobbissa, mä en saa painettua mitään nappia. Eiköhän sun on pakko voittaa se peli vaan, ei se muu auta. Joo, sä otit yhden. Voitit. Oi niin, kyllä. Noniin. Pistetään me toinen boot käy. Älä kato niitä. Oli pakko vähän näyttää niitä. Ota nyt se siihen. 18 kanssa. No sä voit, mutta oli ihan ansattu kyllä. Tuu vaan tän. Mä sain ränkin. Jumalauta. Saikohan mä uuden renkin? Nyt otetaan mennään pannuja pahasti. Katoppa tota mun ränkkiä. Mikä sun renkki on? Kato sitä. Pistä se wingmani siihen ensimmäinen näistä muuta. Kato sitä. Ei se oo toi Kultanova mestari. Oo. No pistäpä peli. Pistä nuke vittu, pistä nuke vittu, pistä nuke vittu. No. Nyt on meidän kontenttia kun meikä kuolee. Juu. Koska meidän kuvata vastustajan kuvaa kulmasta. Ei vaan. Ja nyt tää on parempaa ränkkiä. En ilmeisesti. Hän ei oo mitään vittua tuolla sai. No joku 50. Mä oon laittanut 50 peliä, mä oon Silver 1. Ei ollut siellä 6 peliä, mutta kyllähän tuo ihan selkeä tarjoaa, että se on Silveriin kyllä kuuluu. Juu, ei. Vähän näytti sen. Meikä kuuluu vissiin unrankeriin täältä tommoista. Niin, et sä Silverissäkään pärjää. Lähde vaan mennä. Ootan nyt mä pärjään täällä Supernova. Juu. Nyt tultiin niin sanotusti yhdessä asa. Oho. Joo, sori, mä pärjään täällä. Ei mitään pärjäämään, ei mitään. Mä kuulen vaan, että joku antaa täällä hedun, kun mä käyn itse pelissä. Juu, kyllä mä pärjään. Ei voi mitään. No niin, peliä. Mä tapoin jo 2 vittu, mä tapoin se samaa peli. Kyllä toi sanois tapo. Vittu. Tästä saattaa nyt tulla vähän vaikeeta. Tää saattaa mennä ryminäksi. Niin. Mä otan taas CT tai mä otan kuitenkin tuosta terroristille turpaa. No Teroilla on mun mielestä tässä mapissa paljon helpompi. Mä jään pitää midiä mene sää tonne saitille, alle. Let's have a Eli saatana tuo haideeta sun renkki. Katsotaan Ai tuota joo. pieni. Se on varmaan siitä kun mä oon pelannut cheateilla. Ai joo. Mä pelasin silloin joskus cheateilla, niin mä otin hirveät rankit siihen ja... Täällä nää voi olla sitten cheatereita, ketä on vastassa, sitä en lupaa. Ei jumalauta. Midi Sun vai- cheatit midi. päällä. Ei vitus. Meillähän vähän. Vittu mulla on pätkäs! Mulla on pätkäs, kun mä nyt tappaan noita. Tästä poika päähän. Ei siihen kulliin vaan päähän. No vittu mulla ei ollut saatana... kun mulla ei ollut saatana asetta ladattua. Oi vittu jätkät. Se tuliko tänne Onni tänne mestoon? Onni tuli tänne mestoon. Onni meillä on rekordi päällä sitten. Niin, meillä on rekordi päällä. Ihan Come on, rauhassa. chop. Ei mitään äänikommeja. Ei kun jässä midi, mä menen alkuun. Meillä on YouTube-kanava. Noniin. Voidaan Ois sitä pitänyt kyllä CS. mennä siihen yksityiseen puheluun. Jos pitänyt laittaa se päälle. Niin, tähän tulee kohta joku toinen vetää. Joku Ville tulee ja vetää saatana setit. Setit No on kai sama. mä nyt sit lähden pois, jos mua ei tänne haluta. Ei vaan, kyllä sä voit olla tässä kunhan... Joo, mä missasin päin. Miksi teillä on YouTubea?
Mikä YouTuben nimi? Ei meillä ole mitään videoita. Se on niinku videoita tuolla. Ei me saatu liveä toimimaan. Huomenna. Kyllähän sit voi periaatteessa niinku heittää handpommia, kunhan joku vaan leikkaa ne pois. Ei me kyllä leikata. Ei me jakseta editoida. Me vedettiin tuossa yksin, niin siitä tuli vähän arkaluita sisältä. Mäkelä mä Pelaatteko missasin te Wingmania siellä? pahasti. Juu. Mä osun 2 Onko Mäkelä, onko sulla Move it, Premium? move it. Oo, prime. Mennäänkö pelaa yks Premikka? Ei tosiaan mennä, mulla mennään heittää Wingmanista. Yks. Kone pyöri tässä saatana. Pyörittää se. Voidaan me yrittää tän jälkeen. Tän jälkeen kyllä menee jo YouTuben video. Jaha, okei. Miksi te ette pidä Elite käyttelee vaikka TikTok-liveä? Mä pääsen. No vittu, mä saisin sen toimimaan. Mä oon ainakaan saanut, kun mä en päässyt edes käyttäjälle. No jos mä Oi! otin vaan ne tunnukset, niin mä pääsisin sinne. Mä yritin kirjautua niillä tunnuksilla, mutta en mä päässyt. No mitkä ne tunnukset on, kerrokko mulle? Mut kun siinä Ei tässä ei ehkä kehtaa kertoa. No ei, no vittu, voi vittu Ei olla liikkaamassa, ei olla liikkaamassa. Että jos sä meitä laita mulle Snapissa ne, niin mä voin laittaa semmosen kautta, että mä tiedän. Sitä mitä mä pidin joskus aikanaan Fortnite. Sulla pätkii. Ei vittu mitä! Vähän sanoin, että cheataa. Mitä vittua? Mä tiedän yhden tavan miten sen saa. Silleen mä pidin verkkuun kaakin silloin mun käyttäjällä. Me vedetään täällä YouTube-video esiin tälläkin. Joo. Tää menee YouTubeen, me tehdään tällä mainostuloja. Ei mitään rahaa tällä tehdä, mulla on perse auki siellä. Okei, midi. Voisiko mun Ainahan niitä näyttökertojakin voi ostaa. Niin nyt mä tapaan tästä. Mä aloitan aina jo valmistumaan tähän näin koneelle, kun mulla ei enää ollut. Mä en osunut kumpaankaan molemmat midi taas. Muistan sit toinen varmaan. Onko sitä pää? Hei! Otas mä ton. Jäpä mä joku 98 tohon äijän tai jotain tommosta. Ei näin. Heitäpä boostit tohon midi. Tai heitänkö mä sulle? Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Mä hämään tästä ensin. Juu. Sit kun ne juoksee tästä, niin mä rupeen vasta ampumaan. Sitten tulee kuitenkin tonne ramppiin. Mä voin mennä vaikka ihan valoissa. Onko se yksi cheataa, niin mä tiedän jo, että... No niin täällä kuitenkin. Onko jo? Onko. Täällä on. Se kattoi just siihen kohtaan, missä mä olin tää, niin cheattaa. Katsotaan se kattoo tonne kohtaan. Se tulee sit. Joo, katsotaan tää jää. Vittu, Everest osa 3. Jep, cheateri. Onko oikeesti? Remontti vaan sama vittu profiili yksityinen. Kertoo kaiken. Joo, voikohan meikälä yksityinen profiili? Sissi just 88. Midi molemmat. Vittu molemmat. Ei meillä oo parempana oikeesti pärjätä. Älä piikka. Katsotaan nyt. Varmistetaan tää asia, että siitä kun palka. En tiedä siitä kun. Saanko mä piikkaan? Toi kyllä kattoo koko Pärjätään ajan. tästä. Mutta ei ollut ainakaan toi kolmas lähtöppaa tää. Juu, se ei oo mun mielestä se... Mun toi yrittää... Toi joka käveli, toi yksi toinen ainakin käveli tästä vittu niin. Se kyllä käveli niin kehaaristi. Se yritti esittää, et ei tiennyt et sä olit tässä. Niin se käveli kyllä niin, mäkään kävelis. Juu, en mäkään. Asekkädessä normi käveli, vaan kattoo. Midi. Sitä näin. Joo! Se varmaan katot tohon. Joo, älä varmaan cheattaa vai mitään. Mitä vittua? Näinkö
tiedätkö mihin toi kahtoo? Ei vittu varmaan kato tohon kulmaan vittu. Nyt mitä iskee vittu. Pelle. Kuka nyt tuli? Pelle. Hyvä kysymys. Ai Werneri. Verkko. Kuulosti niin. Verkko meillä on Mitä YouTube-video vi- käynnissä. Mikä? Meillä on YouTube-video käynnissä. YouTube-video, mitä? Mini. Mistä muuta nää on tullut? Ai veti. Mitä vittua?! Joo vittu. Vittu nää veti. Mua vituttaa oikeesti. Me hävitään joka roundi näitä cheatereita. Katsotaan. Nyt se voi varmistaa veli. Jätetään kävellään vaan jostain ja nää on ihan vitun nyyllä kuuluu. Mennään vaan hiippaillaan vaan midiin. Mennään midiin ensin ja vittu shifti pohjassa vaan, niin katsotaan. Katsotaan tietää. Eikö sitä pärjää? 8-0. Verkko, oo sä nyt hiljaa! Sitä ei vittu mitään. Älä, shiftaa. Niin. Ymmärrät sä Verkko, Nää on että ruotsalaisia. nää vittu Nää oikeesti. on ruotsalaisia hei. Ja vittu sitä homoille. Ei jumalaa. Oota, shiftaa pelkästään. Hävetkää nyt. Shiftaa koko ajan kun shiftaa. Shiftaa. Verkko, tää leikataan. Tää kun leikataan pois tää viimeinen roundi. Mä en vastauksia. Mä en tiedä haluanko mä julkaista tästä. Julkaistaan. 9-0 turpaa ei oo paha. Leikataanko suoraan tää vertiko kohta kokonaan pois? Pistetäänkö pelkkä lukeen? Joo. Mä haluan, että kaikki saa kuulla kun mä huudan, että mitä vittua ihan vitun kovaa. Joo, Ei leikata yhtään mitään pois. näet sä kuin paska? Näistä ei oo mikään. Verkku katoit sä mitä toi teki? Joo. Ihan vitu hönö, toi esitti ihan vitusti. Toi ei oo ampunut mua päähän kun mä katsoin. Juu. Mennään taas, sama taku. Älä juoks. Mennään koko matka shifti pohjassa. Mennään vaan tänne näin. Sitten mä vaan tänne. Ehkä sillä on semmoista tagit, että se näkee vaan kun me juosta. Mitä vittua? Kato kun se tietää, että me tullaan täältä nyt. Nyt mä Se menee sinne kuitenkin sinne midiin. Koska se ei halua jäädä kiinni. Ei vitussa, se ei oo niin vitu fiksu jätkä. Onko äiti taas ihan kleari? Mä pamaan tota näytökohta ihan toheeksi. Mä vittu missä. Yksenä, sama paikka. Yes! Oh! We cannot be killed. Ei ne on niin hyviä. Siitä vitu juuri. Miten mä heitän graffi? Heitä naatilasta, yes. Häh? Heitä naatilasta, yes. Mennään taas midi. Sifta. Miten mä heitin mun toiseen käteen vahingossa mun AK? Mitä vittua? Hoota. Jos olet se sama kädessä. Että graffit ja AK. Oota, ei piikata vielä. Let us wait. Let him wait. Ei vitussa antaa ottaa enää, mä en jaksa. Tehdäänkö tästä pikku boostilla? Ei vitussa mun boostilla. Väh? Vähän kontenttia. Fläsäsin meidät molemmat. Ainakin itteni vittu, ei kyllä tiedä miten mä itteni fläsäsin. Mis vika? Vittu haulikolla! Vittu Mac 7 kanssa siellä shortissa. Ne otti AK muuten. Se on muuten HR puski. Missä on? Eihän se video ilman yhtä tommosta sanaa. Ei, tää vist 9-2. Eero, ei kun vittu, vedetäänkö me tää nyt, vedetään puolet pois. Just. Hah? Vedetäänkö puolet pois videolla? No vedetään vittu vaan joo. Mä pistän kyllä nyt video kiinni. Video kiinni ainakin.